Tervetuloa! Nyt, hei. Nyt meillä on tosi jännä tämmönen easter egg, koska Silent Hill on Konamin peli, ja Konamilla on käytössä tämmönen cheat-koodi, huijauskoodi, tosi monessa paikassa. Se on myös muuallakin semmosena easter eggin, niin kokeillaan, onko se myös tässä Silent Hill lisäosassa, mikä tuli just äskettäin Dead by Daylight, niin myös easter egginä. Okei, nyt kokeillaan. Ylös, ylös, alas, alas, vasen, oikea, oikea hiirinappi, vasen hiirinappi ja enter. Okei, nyt kokeillaan. Ylös, ylös, alas, alas, vasen, oikea, oikea hiirinappi, vasen hiirinappi ja enter. Hei. Hetkinen. Sehän toimi. Elikäs. Nyt meillä pitäisi olla täällä tuota... Okei, siitä tuli musiikit. Ja nyt mennään katsomaan customize. Ja täällä sarmeissa. Täällä, kyllä. Täällä. Meillä on tämmönen owned a tribute to the white and blue star fighters tasked with saving the galaxy from the evil bacteria empire. Tämä meille tuli tästä. Kyllä, sieltä. Tämän siis saa tällä cheat-koodilla, mikä Konamilla on. Kiitoksia, kun katsoit. Tervetuloa seuraavalle videolle. Meillä tulee kauhupelikontenttia, kaikenlaista kauhusisältöä, Dead by Daylight ja myös muita kauhupelejä. Kiitoksia, kun katsoit. Ja tervetuloa!